Päätettiin, että lähdetään Miksun kanssa tänään tonne Mukkulaan kierrokselle ja meillä on tänään vähän erilainen kierros tulossa. Eli pelataan 3 kiekolla ja mennään nyt tonne Fribastoren Lahden myymälään katsoa, että minkälaisille pelivälineillä lähdetään tänään pelaamaan. Keli on tällainen karviksenomainen, eli mulla on varmaan pieni etulyöntiasema tässä. Niinkö? Kyllä mä luulen. Mä oon Vanha kuitenkin voittanut tällaisen umpihankimestaruuden, että ei tässä nyt kyllä ole kuin sentti. No joo, voi olla vähän luikasta. Vähän viileetä, että täytyy pysyä lämpöisen. Jep. Lähdetään kattoo mitä löydetään. Video on tehty tosiaan kaupallisessa yhteistyössä Fribastoren kanssa. Eli Fribastoren Lahden myymälä Hirsimetsäntie 17 Lahden Kiverjossa. Tota tietä kun menet tonne, niin pari kilsaa, niin ollaan Mukkulan kentällä ja kivasti tässä lähellä palvelee lahtelaista ja miksei muidenkin fribaajien tarpeet. Keskusta ja Mukkula välissä, eikö vaan? No aika lailla joo. Pelipaikoilla. Just näin. Heti kun astuu myymälään sisään, niin päästään tähän pelipaikoille, eli Trilogy-hylly. Se on tässä keskellä. Tässä on käytännössä kaikki Fribastoren Trilogy-kiekot. Täältä löytyy kaikennäköistä herkkuu. Täällä on muun muassa Nestori Tuhkasen Signature-kiekko, Exploreri. Kuulemma itse piirtänyt, aika nätti. Kaiken näköisiä herkkuja löytyy ja tästä tosiaan meikäläinen tänään valitsee, että millä tuolla Mukkulassa pärjää. Siellä voi olla aika talviset ja märät olosuhteet, saa nähdä mitä väyliä pystytään pelaamaan. Mutta kuitenkin aika pitkä rata kyseessä ja pitkiä väyliä on. Että ei ihan pelkästään puttereilla pärjätä. Mietin, että otanko mä puttiputteria ollenkaan vai en. Mä ehkä tänään ota. Putataan jollain muulla. Mä oon nyt puree paljon heittänyt, että mä tossa kauan puolivälissä vaihoin heittoputterin Mersystä puree. Nää on pikkusen matalempia profiililtaan ja mulla on ollut vähän epäluottamusta tuohon rystylähäriin. Otetaan tää nyt ainakin. Sitten midareista mä heitän Gatekeeperia ja Trustia ja Ankkuria ja Ankkuri Justi vähän liian ylivakaan, niin otetaan tää Gatekeeperi tästä. 2 keltaista. Sitten vielä 1. Dissan Driveri ei kyllä tekisi mieltä tänään heittää, että lähdetään jollain väyliksellä. Ja meikäläisen Explorit löytyy täällä. Niin, lähdetään täältä oranssilla Explorilla. Kristini 2XM pure, Vippi Gatekeeperi ja Lale Lehti Expa. Eikä niille Miksu tuhot. Driveri totta kai. Niin mä rikon heti talviheittelyn yhtä kultaista sääntöä ja mä otan valkoisen. Aika kova. Tosta. Toi on ihan hyvä. Sulka ei ollut putti. Ei. Et säkään ole. En mäkään sitä. Oikein. Arvostan. Lähetään niille. Siitä. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange. Sitten tulisi aika hyvä kun lähtis tästä. Pelaisi ton ylös. Sitten vaikka toi pitkä par 3 tuolta alas. Sitten kävis puistosta vetäis ton paarnelkun tosta Parfemman mettää. Paarnelku alas. Montas siinä on? 1, 2, 3, 4, 5. Sitten vois pelaa sen saariväylä. 6. Koivukuja 7. SM-kisojen monsteriväylä ja sitten tää, niin olisi 9. Aika nättiä, että on tämmönen ratamestari täällä mukana. Kun suunnitteli tuossa 20 sekunnissa meillä nyt hyvää 9-väylä. Niin mikä meillä oli eka? Vois pelaa tästä. Meillä on nyt kyllä, sanotaan, että väylien keskimitta on ihan kohtuullinen tälleen talvipelailuun. Joo. Ei kai se haittaa. Onneksi mä otin ton distanssin raipa. Ai niin, sulla oli se vielä?
Tai saat valkoinen, niin mä lostaan sen tonne. Niin, no se on sentään hyvä. Tästä pelattais niinku toi ykkönen. Paarlukemaa piilos. Mukkulassa on siis kesäisin niin 2 rataa. On tää Foresti ja sitten Parkki. Nyt pelataan vähän tämmöstä Forestin Parkin ja SM-radan yhdistelmää, eikö niin? Joo, jotain semmoista. Mä veikkaan, että tää on vähän ylivakaammin kuin normipure, mutta se on nähdä. Mä heitän kyllä tästä vierestä, kun on niin jäässä. Aika kova myötis, mutta kyllä se aika vakaalta tuntuu. Geitti. Geitti toimii just niinku pitää. Menee suoraan. Ja sit nää Exploreri. Näitä on vielä myynnissä, että jos kiinnostaa hyvä Explorer, niin käykää hakee Fribastorelta. Se oli vähän märkä, lipsahti. Mulla on tämmönen aika suora paketti. Saa nähdä, jos tulee vastatuuliväylä, niin meikä on liris. T-padit tälleen talven jo vähän niinku alettua vähän liukkaita, niin sovittiin, että saadaan heittää vähän niinku tosta vierestä. Tällainen luminen nurmikko on vähän parempi kuin pienen tii. Otetaanko kiekko-arvonta, että kumpi aloittaa? Ota vaan. Stämpillä meikä aloittaa, Pohjalla sä aloittaa. Okei. Meikä aloittaa. Ja mudiksis heti. Paljon onnea. Tsemppi. Heti mudiksis. Ykkösväylä. Onko se tää? Joo, tää pitää ihan paikkaansa. 163 metriä, 18 metriä ylämäkeä. Perustalviväylä. Mitä? Perustalviväylä siis. Juu. Tää on vähän niinku samoja mestoja kuin SM:n joku väylä. Niin, pelattiin tuohon puoleen väliin. Nyt vaan. Par kolmosena. Nyt on hidas kiekko ja kylmää ja märkää liukasta. Oho. Hups. Siitä ehkä pääsee. Joo, köhän. Miten se on Miksu Offsis on lähtenyt käyntiin? Yllättävän pitkään tuossa saa jo työskennellä. Vähän vähemmän on tullut heitettyä. Niin kuin mulla oikeastaan normistikin. Loka, marras, joulukuu on yleensä sellaista saliriehumisaikaa ja lenkkeilyä ja kiipeilyä ja jos lumet tulee, niin hiihtämistä ja Aivan. kaiken näköistä. Yleensä sitten kun vuosi vaihtuu, niin painopiste siirtyy heittoihin vähän enemmän. Konkareilla on vähän erilaiset taktiikat. Vanhuksilla kun ei jaksa koko aikaa heittää. Meikä on tässä väylä oikeassa reunassa. Kori löytyy tuolta päältä. On tässä jonkinnäköinen pöydimahdollisuus. 18 metriä ylämäkeä, niin se ei ihan hirveän montaa metriä vielä olla menty. Näin. Ei ehkä videoille välity, mutta jos olisi kaikki kiekot, niin heittäisin kyllä fore. Mutta kun ei oo, niin nyt kuksilla. Aika hyvän näköinen. Sanotaanko, että se on joku ehkä 13 metriä. On siitä chanssi. Mulla on aika sama mitta kuin sul varmaan jatkossa. Mutta Vähän erillinen paikka. Tää näyttää vähän forelta meikäläisen silmään. Jep. Matala. On sinne metrejä ylöspäin. Oho. Oho. On tosiaan vähän erilainen muovi tossa. Niin sä puttaat nyt niinku tällaisella parempi muovisella. Niin. Se plus, mites täällä varmaan -1 hitusen pakkasta tuulee näpitiessä, niin siinä on pelkkiä hyviä Mulle jäi nyt aika testeri tähän. Oli ehkä noin niinku maailman paras kätsi. Ihan oikeeseen yläpesään. Paareen lähdetään. Hyvä. Täällä 2. Par 351. Alamäkeä täydellinen talvipeliväylä. Just niin. Talvella yleensä valitaan tällaisia, missä pystyy reenata paikaltaan putteriheittoja.
Meni se mutkasta. No meni se alas, mutta ei se putilo. Ei. Oh. Ei, aika hyvin tuli veksi. Joo. Vastatuuli. Kyllä tähän aika paljon vakaampaa kiekkoa tarvitsee tuo Explorer. On todella nihkeä lähäri. Korjaa ei edes näy. Pakko heittää rysty. Tää on meikän pahimpaa ääni. Ihan vaan tolle neppos. Oisko? Ei se ihan pidä. Mikä se pitkäks? Pinhaa tai vähän. On se putilla. Mä veikkaan joku ringin reuna. Joo, aika lailla. Se on varma paara. Saat olla skurlingia. Se oli fiksu peli. Se vaan joutui bogiin nöyrtymään. Mulla on tällaisella etäisyydellä, että voi vetää kavera kourat. Nice. Yhden heiton johtoa. 3. 239. Vastatuuli. Suora kautta alivakaa väärän driveri, niin kyllä kelpaa. Mistäkään tässä olisi paras? Siinä jossain pitäisi olla vaan hiekkaa. No on tässä tämmönen jääkerros. Jäätynyttä hiekkaa. Vetään siitä. Saakaan ton bunkkerin yli edes heitettyä. Jässi. Se on paari paikoilla. No vähän ylös. Ei lenne kyllä niinku mihinkään. Se on ihan hyvä. Kyllä. Oho. Alkaa olemaan hyötyä tosta distance-raipasta. Jep. Jää peliin. Kyllä. Oho. Oho. Taas. Skip. Me. Ai. Parikymppinen ylämäki. Siinä on saanut käydä niinku noin. Mitä on? Tilanne katsaus, missä mennään? Kummallakin yksi pogi, laput paareen. +1. Monta väylää pelattu? 4. Joo. Joo, 4. 5 väylää edellä. Väylä esittely unohtu. Väylä 5, par 4, 120. Alas oikealle, hyvin yksinkertaisesti. Pitäis tää pelaa tuolta jostain yli vai? Sieltä pääsee, jos ei osu mihinkään. Ai päkkärille? Lähde vedä fore Ai tonne yli? taivaalle. Tälleen voi heittää fore. No ei oikein. Kyllä siihen kun rystykin sellainen, mikä kuolee sinne oikealle, niin Asia selvä. kannattaa vaan päästä noista ekoista. Muuten tulee pitkä väylä. Se voi olla ihan missä vaan. Tuolla. Toi voi olla aika Se hyvä. voi olla oikeesti lähellä. Jep. Se osuu tuonne oikealle jonnekin puulatvaan ja tippuu. Joo, siis sillä krässää jonnekin sinne ja... Meikä ihan tekis. No niin, no.
Onks toinen Eagle Chanssi putkeen? Niin, mieti. En nähnyt mitään. Vähän öörli. No joo. Eikö sulla ihan Meinas ok? käydä jouluun, mut putos sinne kunnon mörri. Okei. Eli scramblee. No eikä sieltä pörönsä. Saa. Mut ei kakkosta. Ollaan Miksun kanssa huomenna lähdössä tonne Eerikkilän maajoukkojen leirille, niin tää on erittäin hyvä valmistautuminen sinne. Ei oo mitään käsitystä mitä on luvassa, mutta varmaan jotain testejä kuuleman mukaan tuolla. Hyvää ruokaa ainakin varmaan. Juu, hyvää ruokaa. Sitä Lämmin oli ainakin peti. viime vuonna. On siinä muutama risu eessä. Muutama risu. Noin. Mennään tuolla. Rymistellään jonnekin tonne. No terve! Pahemminkin olisi voinut käydä. Mitä? Puut kolisee ja korille mennään. Paikallistuntemus. Joo. Voisitko väittää, että tunnet Mukkulan väylät kaikista parhaiten? Vai onks vielä joku? Onks Pasi? Ei. Eihän Pasi ole pelannut täällä aikoihin. Niin, sanotaan, mutta että joskus varmaan vähän enemmän. Joskus ehkä joo. Sanotaan, että kun täällä on siitä asti kun tää rata tuli, niin pyörinyt, niin No aivan, ei nykyään varmaan kovin moni pelaaja enää pelaa, jotka on silloin aloittanut. totta. Eli sä oot Mukkulan kuningas. Tästä kun yhden puun ottais sokkona pois ja hetken tsiimailisin maisemia, niin aivan varmasti tietäisin, että missä. Niin. Kyllä. Sulla on muuten tuolla. Missä? Tuolla. Näytti, että se tulee tänne. Ei jotain vitsi, outoa. kauaksi. Se otti tuolla ylhäällä puihin ja sit se feidas tuon. Siinä oli potentiaalia olla Niin niinku oli. maailmanluokan heitto. Ekaa kertaa muuten gatekeeperi kädessä. Elää siihen! Ei ollut hirveän hyvä. Jääks mulla pidemmälle kuin sulla? Eiku samassa olla? Se oli jo tällainen Samaan puun juuressa. kappas kehveliä. Puttikisa. No meikä aloittaa. Anna mennä. Palaa pesä. Otetaan se. Aivan aika pöödi. Aivan. Otahan sääkin nyt. Kyllä. Se oli smoothi. Se oli vähän varmempi kuin Let's tuo go. muu. Joo, tuo oli tyylikkäämpi. Meidän pelien kutonen. Sopiva tämmönen 243 metrinen par vitonen. Saariväylä. Auttia kaikkialla. Anna pala. Ei oikein meinaa nähdä noita tikkuja, mutta onneksi tietää unissaan kivistä. Niin. Niin, Ei mitään hajua, mä en nähnyt yhtä. Se meni tohon Koivukujan rinkiin. Niinkö? Jep, Ai Örlinen autti. ehkä. Vähän flippas, taitaa tuulla. Mä en nähnyt yhtään. Se dyykkaa onneksi tarpeeksi nopsaa. Se on tossa aika sopivasti. On hyvä jatkaa midarilla, kun on Niin totta. 210 matkaa. Driverien tulee vähän pidemmän. Siellä se menee. Teekö se peli? On se pelis joo. Just. Mitä se kuvaa? Valoilmiötä. Okei. Varmaan viimeinen kerta tänä vuonna, kun paistaa aurinko. Ja silloinkin on tehdas edes. Niin. Mitäs tästä? Onko se tää vinkkejä? Samalla kuin äsken. Niin pääsee Niemenkärkeen. Suunnilleen. En mä pääs sinne takaa. Se on nykyään aika kapea sieltä päästä. No kiva. Hyvä tietää. Keskelle tohon noin korilinjaan. Eli pitää tulla. tähätä tonne kuplahallia päin. Joo, about. Oi, nyt lähti matala ja nyt ollaan autossa. Oh! Paha virhe. Jaksaako sekään? Jäikö ojaa? Eiköhän se jaksanut. Se pölähti siellä sen verran, että Aika hyvä. luulisin.
Totuin tuohon piikkihyssä heittämiseen. Näköjään. Mä joudun jatkaa tästä samasta. Heitin suoraan tonne autoon. Nyt kannattaisi saada muuten loppuu kiekot. Niin jo. Jaksaako? Kyllä se jaksaa. Joo. Miksiköhän mä en heittänyt tommosta aika? Tää on nyt 7. heitto 2 auton jälkeen. Par vitonen. Tuplavlogi. Putti. Noin. Ei huono, se oli aika tärkeä. Vuoden aikaan olisi sopinut myös sellainen 2-palloinen lumiotus nimeltään. Tärkeä. Häikäs, niin ei pysty. Niin. Kyllä se häiti. Tilanne on seuraavanlainen. Niksu johtaa 1. Vanha kunnon koivukuja. Tää tää Kristinin pure. Ja jos ei... Onks tässä nyt miten tää toimii? Onks se laukki? Ei oo. No se äskeinen väylä tuolla, niin. tuolla oikealla puolella. Joo, mut tuplamando on. Ja... Ne on siellä ihan perällä nyt. Mando läpi putilla. Mä oon erittäin tyytyväinen. Kyllä. Meniks Mando oikein? Meni ihan oikein jo. Vähän hivutteli siitä vierestä. Samalla lailla kuin mulla. Jep. Komiasti paistaa aurinko kyllä hyvänen aika. Joo. Nappas käteen kiinni. Se oli tärkeä. Siinä olisi Miksulla 2 strokin keulaa tarjolla. Toisiksi viimeinen väylä. 130. Tiukat on autot tässäkin. Tossa on ne väliauttia. Se ei oo kyllä ylimenossa. Kippaa. Kato. Ei voi olla. Ei! Ei Lopeta. Mikäs toi nyt oli? Matala Antso tonne Siis- ojaan. Ei ikinä. Ja toi on nyt jossain 4 metrissä niinkö? Tää on vuoden ainut päivä, kun tollasen pystyy laittamaan. Ei oo todellista. Mä ajattelin, no niin nyt Niksu ottaa bogi, et mulla on joku chanssi. Ei mitään, poika laittaa 4 metriä. Kun tossa on kesällä niin pitkä heinä, että toi olisi niinku jäänyt ihan siihen. Niin. Ja syksyllä mutaa. Yhtään olisi enemmän lunta, niin ei skippais. Tänään oli ainut säädös. Liukastuin. Meneekö läpi? Skipil kans. Ei nyt siellä Kyllä se keskellä. taisi alttiin jäädä. Mennään katsomaan. Kyllä se nyt niin kävi, että mulla jäi auttiin ja tämmönen 40 lähäri. Jää siihen. No ei, laitetaan 10. Reenata. Missä se tuurihaukan kiekko nyt on? Tossa. Ei hyvää. 4. Tästä näkee hyvin, mistä tuli. Täällä on joku tällainen leikattu ura, niin Tossa on siis semmoista heinikkoa, että se jää siihen aina. Tuolla on leikattu kova metrin nurmikko. kaistaleelle. Sieltä. Aika törkeä. Kun ei taidot riitä, niin täytyy käyttää vähän tällaista. Haluatko nostaa sen siitä? Hyvä pöödi. Aika hyvä. Viimeinen väylä pelaamatta ja Miksulla on 3 stroke liidi. Vaikuttaa... Meikäläisen näkee kulmasta aika heikolta, kun viimeinen on tämmönen par 3. Ei nyt helppo, mutta ei Miksu tähän kyllä tuplauta. Miksu on näyttänyt, että ei oo Mukkulan kuningas ihan turhaa. Vuoden ajasta riippumatta niin hirveässä tikis. Tää on aika ikävä. Joo, me ei heitä kyllä siitä. Haluatko sä pelata tuolta vanhalta paikalta? Mikä on vanha paikka? Tos missä näkyy toi Parnella. läntti. Ei. Tää oli par 3. Tohon paikkaan silloin täältä. Aha. 155 oiskohan. No pelataan ihmeessä. Kerta kiellon päälle. Eikö sä oo tätä pelannut ollenkaan?
On mä ehkä eikö joskus tutun näkö? Pro Tourilla Niin, no ehkä 18. Silloin se oli sinne monttuun ja se oli nelkku. Joo, sen mä oon pelannut. Aika siisti. Myö tästä tuuppais. On tosi paljon. On tässä ihan sinne marginaalit säännössä, että tällä voi nyt tonne päästä. Ei vitsi. Vähän oli liikaa kulmaa. Kyllä se aika hyvin jakso. Autti. Muille. Vähän sama vika. Ja sekin tökkäs ja IB, niinkö? Joo, näinkö mä oikein? Kattelin, että siellä reunassa on vähän pidempää heinää. On se saakeli. Kyllä se tietää, mistä puhuu. Kohan nyt ei tohon bunkkeriin tökkäistä. Oh. No, tökkää. ei pyörin. Tökkää. Kesällä olisi ojas. Mutta outo kyllä tää maa. Tässä on tämmönen pieni kuuro. Niin se tökkää jotenkin aika kivasti tuolla. Vähän niinku tällainen lumikalvo tossa päällä. Niin, mulla on tossa sitten on kun varmaan kiekko tullut... tulee just siihen, niin sit se vie kaiken vauhiin. Just näin. Mulla on tullut tohon alas. Ja skippas 1,5 metriä vaan. Se oli semmonen. Siitä olisi paariputti ja voitto. On se kova. Jahuu. Paljon se oli tulos? Olisiko baarissa? Baari? 2. Eikö niin oli toi pörökin tossa? Tohon otti baar 4 sinne Saariväylään ja sit pöydit tuli alamäkeä tohon 8. Joo. Mä joka tapauksessa vien sulle 3, jos mä laitan tästä. Mulla vähän kaatu siihen tuplavokin siihen, kun mä heitin sen yhden sinne vasemmalle. Se yksi ylimääräinen heitto. Jep. Se sen olisi vielä voinut tasoittaa aika hyvin. Toi toka vika. Ihan hauska oli pelata. Aurinko vähän pilkotti taivaalta, niin oli oikein mukava. Vartin verran ehkä näkyy tuossa puitteen yläpuolella. Niin. Mut piristää kummasti. Kiitos Mikael, kun tulit pelaamaan. Oli hauskaa. Tehdään joskus uudestaan. Joo. Ja otellaan, että tää talvi vaikka häipyy ja tällaiset. Katsotaan keväällä sitten uudestaan. Frisbeegolf kiekko-asioissa ja kenka-asioissa, niin olkaa Fribastoreen yhteydessä. Siellä on osaavaa henkilökuntaa avustamassa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Hei hei.